Oikein hyvää iltapäivää kaikille katsojille ja lämpimästi tervetuloa munkin puolesta Elävän kirjallisuuden festivaaliin ja seuraamaan paneelikeskustelua otsikolla Vinksahtaneita tuhkimosatuja. Mun nimi on Tytti Koivisto, mä toimin tämän paneelin moderaattorina ja panelisteina meillä on. Hei, olen Anu Kaaja, kirjailija, käsikirjoittajaksi alun perin valmistunut. Mä itse asiassa opiskellut täällä Tampereella, tuolla missä on nykyään Lidl. Ja tähän on maailma mennyt. Siellä opiskeltiin ennen taidetta ja nyt ostetaan halvalla ruokaa. Hei kaikki, mä oon Jenna Viro, kirjailija. Mun esikoisteos Tuhkimoleikkaus tuli vuonna 2023 ja tällä hetkellä työstän toista romaaniani. Mä oon Hanna Samola, kirjallisuuden tutkija, yliopiston lehtori täällä Tampereen yliopistossa ja tutkinut erilaisia tuhkimosatujen uudelleen tai uusia versioita ja uudelleenkirjoituksia. Mahtavaa. Lämpimästi tervetuloa myös panelisteille. Tykkään itse aloittaa kaiken aina käsitteen määrittelystä, niin me voitaisiin myös tehdä niin ja ottaa lyhyt historiakatsaus tuhkimosatuihin. Millaisia on perinteisimmät tuhkimosatujen versiot, mistä tämä satuperinne juontaa ja onko niissä alkuperäisimmissä tuhkimoissa jotain vinksahtanutta? Haluatko sä aloittaa? Niin mä ajattelin, että kysymys kuulostaa nyt siltä, että tulee satututkijalle, mutta täydentäkää minua. Tietenkin kun satujen kohdalla on tosi vaikea osoittaa mitään alkuperäisintä versiota, että tässä se kaikkein ensimmäinen tuhkimosatu on. Joskus on esitetty, tai osa tutkijoista esittää, että se pohjautuisi kiinalaisesta satuperinteestä, mutta sitten Euroopassa se on sit muotoutunut esimerkiksi 1600-luvulla muistaakseni Giambattista Basilen versio on yksi tämmöinen tunnettu, johon sitten osaltaan pohjaa vaikka Charles Perrault, ranskalainen 1600-luvun lopun versio tästä tuhkimosta. Sitten on Grimmin veljesten oma versionsa ja niin edelleen. Mutta se Perrault on semmoinen, mihin usein sitten nykyversioissa eri tavoin viitataan, koska siihen pohjaa pitkälti se Disney-elokuva 50-luvulta. Ja sitten se Disney-elokuva taas sitten on vaikuttanut paljon myöhempiin. Mutta multa saattoi hyvinkin jäädä joitain mainitsematta, että täydentäkää minua, jos jäi tai jos teillä on erilaisia näkemyksiä tuhkimon historiasta. Mä ainakin muistelen, että siitä oli semmoisia italialaisia versioita, jossa tavallaan, koska tuhkimossahan käsitellään myös väkivaltaa, että siellä oli myös semmoinen niin kuin insestiteema, joka on sitten niin kuin tippunut pois, että siellä tavallaan se niin kuin, tuhkimon rumentaminen jotenkin johtui siitä, että hänen isänsä ei himoitsisi häntä. Että tavallaan siellä on niinku tällaista aika synkkää ja vakavaa aihetta pohjalla niinku monissa saduissa kyllä. Tai että siellä on niinku Prinsessa Ruususessa on tavallaan niinku, vanhemmat versiot on semmoisia, että prinssi roiskaa nukkuvan prinsessan ja hän sitten herää synnytyksen jälkeen itse asiassa vasta, kun lapsi imee sieltä jonkun piikin pois tai jotain tällaista tai myrkyn. Mutta joo, vähän tällaisia niinku mututuntumia, koska mä oon kanssa niinku tehnyt taustatyötä just aika paljon saduista ja tosiaan sieltä löytyy kaikenlaista. Ja, Satu Apo taisi tehdä Ylelle semmoisen tosi kivan kuunnelmasarjan. Mä toivon, että se uusittaisi joskus, jossa hän sitten niinku kävi niitä läpi. Että sille lämmin suositus kyllä, että jos on mahdollista joskus se saada kuunneltavaksi. Joo, siis mun oma teos pohjaa tosi paljon siihen Grimmin versioon. Ja mä jotenkin jonkun verran kanssa kommentoin sitä Perraultin versiota, mutta se on aika semmoinen light-versio siitä sadusta, että siinä ei kauheasti tapahdu niitä hirveitä asioita. Siinä on nimenomaan tämä haltijakummi ja sitten tämä kurpitsa ja muuta, mutta mua jotenkin kiehtoi siinä Grimmin sadussa nimenomaan se, että se on aika makaberi. Siinä niin kuin oikeasti leikataan kantapäitä ja varpaita ja sitten siinä on tämmöisiä pikkulintuja, jotka on tavallaan sen haltijakummin roolissa ja ne on sitten, jotkut kokee sen, että se on esimerkiksi sen tuhkimon äidin haamu, joka sitten niin kuin yrittää auttaa siihen, että tämä tuhkimo pääsisi hyvään elämään kiinni ja siinä nämä pikkulinnut muun muassa sit puhkoo niiden rumien siskopuolten silmät sen takia, että ne on
vilpillisen aikein tai ei puhtain sydämin yrittänyt saada sitä prinssiä itselleen. Ja tämä Grimmin versio on siinä kiinnostava ylipäänsä Grimmin veljesten satuversiot, että niissä on paljon enemmän väkivaltaa kuin usein niissä muissa, että niissä on yleensä vähemmän erotiikkaa ja enemmän väkivaltaa, niin kuin karrikoidusti sanottuna. Mä lueskelin jonkin verran muutama vuosi sitten, kävin SKS:n arkistossa etsimässä niin kuin suomalaisia ja karjalaisia variantteja tuhkimosta tai tuhkimosatutyypistä, ja siellä oli mielenkiintoisia. Niissä ei välttämättä ollut mitään vinksahtanutta, mutta mikä oli niin kuin erilaista kuin sitten näissä, mitä ollaan lapsena luettu ja myöhemminkin luettu ja Disney-elokuvassa nähty, että niissä ei ollut sellaista niin merkittävää hovimiljöötä ja muitakin tällaisia yksityiskohtia puutteita. Oli tällaiset 3 piikaa tai 3 tyttöä, josta sitten 2 toivoi olevansa sisäpiikoja kuninkaalle ja sitten 1 on tämmöinen sikopiika tai tuhkapöppörö tai poropöppörö. Ja sitten näissä aika usein on semmoinen vähän niin kuin, jos tiedätte Sadun Hollemuorista, missä niin kuin koetellaan, että onko tyttö ahkera vai laiska, niin sitten näitä piikoja koetellaan, että lypsääkö ne lehmän, keritseekö lampaan, ottaako leivät uunista. Ja sitten nämä 2 hienompaa piikaa ei halua sotkea käsiään tai kasvoja, mitä ne on pessy 6 vuotta tai 6 viikkoa. Ja sitten se sikapiika sitten likaa kätensä ja lopuksi sitten hänet palkitaan. Sitten joissain näissä on semmoinen niin kuin vanha ukko, joka on kellahtanut ojaan ja sitten se pyytää, että häntä autetaan ja vaan se sikapiika auttaa ja saa sitten jonkun kepin, jonka sitten kalauttaa kallion ja kalliosta tulee sitten nämä hienot vaatteet. Et ei ole välttämättä sellaista haltijakummia tai muuta. Et hyvin erilaisia. Ja ehkä se niin kuin vinksahtaneisuus näkyy myös siinä, että tästä on tosi niin kuin hyvin monenlaisia erilaisia tuhkimoita löytyy. Jos joku tuli tänne paneeliin mielikuvalla tuhkimosaduista verrattuna siihen Disney-versioon, niin tässä päästiin jo hyvin vinksahtaneisuuden ytimeen ehkä. Väkivaltaa ja seksuaalisuutta paljon enemmän kuin mitä Disney meille koskaan näyttäisi. Mutta tässä paneelissa puhutaan erityisesti tuhkimosatujen nykyversioista ja johdattelevana kysymyksenä nykyversioihin kysyisinkin, että onko teillä henkilökohtaisia lemppareita tällaisissa nykyajan tuhkimosaduissa tai uudelleenkirjoituksissa? No mä voisin nostaa semmoisen leffan, joka on ehkä 2000-luvun alusta kuin Ever After, jossa Drew Barrymore esittää tuhkimoa, niin tää oli jotenkin sitten semmoinen, joka ilahdutti silloin, että siinä oli tehty, silloin ei ehkä ollut ihan niin paljon niin kuin strong female character tätä tyyppiä, mutta siinä on just kohtaus, jossa tuhkimo kantaa prinssin pois jostain, että kaikkea tällaista vähän roolien kääntämistä, ja sitten siinä on myös jostain syystä Leonardo da Vinci hahmona, joka tavallaan niin kuin tekee sen haltijakummin roolin, koska hän tekee asun Drew Barrymorelle, johon kuuluu semmoiset läpinäkyvät siivet, kuten missä ajassa nyt ollaankaan, ehkä 1500-luvulla, niin silloin muodin mukaan, kyllä, sukkahousuista siivet. Niin. Mutta joo, tää oli ehkä itselle semmoinen niin varsinainen tuhkimosatu, että sitten saanko mä lainaa sitä kirjaani sieltä hetkeksi? Niin mä tein itse tämän Katie Kate-kirjan, joka myös pohjautuu tuhkimoon, niin koska tämä ilmestyi 2020 ehkä, niin siinä siis mä käsittelen tuhkimotarinaa siis semmoisena yhteiskunnallisena käsitteenä ja niin seuraan muun muassa sitä, että miten nykyisestä Walesin prinsessasta Kate Middletonista kerrottiin tavallaan tällaista niin tuhkimokertomusta, että miten hän tapasi koulussa prinssin ja ihanaa sitten, että hän on vaan niinku semmoinen kaunis eikä puhu mitään. Ja no aika pitkälti jatkanut samalla linjalla. Ja sitten täällä toisaalta on myös tämä glamour-malli Katie Price, joka taas sitten teki omanlaisensa semmoisen niinku tuhkimotarinan. Eli hänestä tuli kuuluisa glamour-malli ja tosi TV-persoona ja edelleenkin jatkaa edesottamuksiaan mediassa, mutta mua itseäni kiinnosti nimenomaan se, että miten niin kun tuhkimotarinaa käytetään semmoisena niin kun luokkanousun kuvauksena ja semmoisena niin kun yksilökertomuksena.
Ja tällaisia tarinoita sitten metsästin ja katselin tämmöisistä juorulehdistä. Ja no toisena tässä kulkee se niin kuin valtavirtapornon tarinallisuus tai se, niin kuin ne kategoriat, että miten siellä esitetään niin kuin valtasuhteita ja naisen roolia ja myös ehkä niin kuin miehen roolia, joka on sanotaanko ehkä vieläkin esineellistetympi, koska miehen rooli pornossa on yleensä olla pelkästään penis. Nainen on se, joka ilmaisee valtavirtapornossa tunteita, koska jos näyttää miehen nautintoa, niin oletettu mieskatsoja saattaa kokea epämukavia homoseksuaalisia tuntemuksia. Joo. Mutta siis toi on niinku mielenkiintoista se, että tuhkimotarina tosi usein noissa versioineissa nimenomaan keskitytään siihen niinku köyhyydestä rikkauteen, jotenkin storylineen, ja sitten mä kyllä menin vähän tuosta nykyaikakysymyksestä ja siitä niinku semmoisen pienen kriisiin, koska mä heti ajattelin Angela Carteria, joka on tehnyt näistä molemmista niin kuin Grimmin ja Perron tuhkimotarinoista sit uudelleen versioinnit niin, että se on kääntänyt ne niistä alkuteksteistä ja sitten tuonut siinä uusia merkityksiä siinä esiin. Ja se on tosi mielenkiintoinen homma siinä, koska nimenomaan se, vaikka siinä Aschenputtel-versiossa korostaa niitä lihallisia puolia siinä ja sitä äiti-tytär-suhdetta. Ja sitten mun mielestä yksi semmoinen nykyaikaan sijoittuva teos on siis Prokofjevin Tuhkimo-baletti, jota siis tänäkin vuonna esitetään Tampereella. Ja se on siitä mielenkiintoinen teos, että siinä kahdentuu se tuhkimotarina niin, että ikään kuin se teos itsessään olisi se tuhkimon lasikenkä. Ja ne tanssijat on niitä rumia siskopuolia ja me katsojat ollaan niin kuin tuhkimo. Että me vaan niin kuin saadaan se kenkä kauniisti helposti meidän jalkaan, päästään niihin tanssiaisiin. Mutta jos me jotenkin vilkaistaan niiden tanssijoiden balettitossujen alle, niin siellä on tosi ruhjaantuneet jalat, jotka on verillä, jotka on treenattu silleen aivan vereslihalle. Niin siinä on tosi mielenkiintoinen tämä ristiveto, että se on yksi semmoinen fantasia, mutta samaan aikaan siellä on niinku ihan hirveä tuska takana. Joo, ja tuossa oli myös kiinnostavaa, kun toi Henna Raatikainen kirjoitti just tästä niinku tuhkimo-baletista ja siitä, että niillä sisarpuolilla on semmoiset laitettu läskipuvut tavallaan, niinku, että tanssijan kehojen päälle. Joo, vielä aika myöhäänkin. Että nyt tämä niinku aihe on tavallaan ehkä sen The Whale-elokuvan jälkeen ollut pinnalla, että niinku, onko ok käyttää tällaisia lihavuutta simuloivia pukuja. Mutta joo, niitä on siellä balettilavalla nähty nimenomaan niillä niinku sisarpuolilla semmoisena niinku koomisena elementtinä. Nimenomaan. Mä taisin viimekin vuonna, mä jostain muista aiheesta keskustelin täällä, mutta mä suosittelin silloinkin Rebecca Solnitin Cinderella Liberator lastenkirjaa, joka on tuhkimon uudelleenkirjoitus lastenkirjan muodossa, joka sitten varioi sitä juonta eri tavoin. Ja siinä lopulta sit se tuhkimo ei päädy prinssin puolisoksi, heistä tulee ystävät. Ja sitten tämä tuhkimohahmo suosittelee niille, tai keksii näille niin kuin siskopuolilleen, jotka on häntä joutilaisuuttaan kiusannut, niin hyvät, kiinnostavat ammatit. Ja sitten heistä tulee, muistaakseni toisesta tuli ompelija ja muista mitä toisesta tuli, kampaaja ehkä. Et se on aika hauska. Sitten mä oon tietenkin tutkimusteni kautta jotenkin kiintynyt erilaisiin teoksiin, esimerkiksi tuohon Anun Keittiin, jota pyörittelin aikanaan, että analysoin just sitä, että miten ne pornokuvasto- ja tuhkimoviittaukset siellä yhdistyy ja kiinnostuin niin kuin sitä kautta myös siitä, että miten niin kuin pornografia tai porno näkyy nykykirjallisuudessa, miten sitä varioidaan, miten siihen viitataan, miten sitä esitetään verbaalisesti. Mutta yksi tämmöinen niin kuin hassu suosikki itselleni on Pretty Woman-elokuva, jota mä tavallaan, että eihän mä siitä tykkää, mutta siinä on jotain tosi kiehtovaa, että miten se on tämmöinen tuhkimotarina, jossa sitten ei ole näitä niin kuin sisko- ja äitipuolihahmoja, että se on enemmän just tämmöinen niin kuin yksilön kertomus ja hyvin tällainen, että miten voi päästä niin sanotusti ryysyistä rikkauksiin, ja siellä on erilaisia tuhkimomotiiveja. Ja tosi imelähän se on jotenkin ällöelokuva, mutta
kaikessa siinä kiehtova. Nyt syksyllä ilmestyi semmoinen mun artikkeli semmoisessa romanssiaiheisessa kokoelmassa, jossa mä taas käsittelin, että miten Laura Gustafssonin Huorasatu uudelleen kirjoittaa tai hyödyntää sitä Pretty Woman-elokuvaa ja sen tätä tuhkimojuonta. Tämmöinen tuhkimotarina mallitarinana tai tämmöisenä, niin kuin, just tämmöisenä yksilön kertomus luokkanoususta tai muusta, että sehän näkyy tosi laajasti erilaisissa nykyajan kertomuksissa ja sitä varjoidaan hyvin eri tavoin, että se on mun mielestä tosi kiinnostava on jotenkin käyttökelpoinen siinä. Joo, ja semmoiset niin kuin muodonmuutoskertomukset on myös semmoisia niin kuin, mun mielestä tuhkimovariaatioita, että oikeastaan niin kuin kaikki semmoiset makeover-montaasit on pieniä tuhkimokertomuksia, ja 2000-luvun alussa oli myös niin kuin paljon semmoista tosi TV:tä, jossa muokattiin ihmisten tyyliä sillä, että heistä tulee kauniimpia, ja niin kuin, muistan muun muassa semmoisen brittiläisen sarjan, jossa varsinkin, että jos joku vaihtoehtomuotia käyttävä nuori otettiin siihen, että sitten hänestä tavallaan niin kuin stylattiin semmoinen normaali ja hyväksyttävä, että se oli musta tosi kiinnostava. Ja sitten se stylaaja oli siis semmoinen niin kuin kone, tai että se oli niin kuin semmoinen koneääni, että se ei ollut niin kuin ihminen, että tämä oli myös kiinnostavaa. Joo, ja sitten on väsyneitä perheenäitejä, joille tehdään makeover ja sen jälkeen aviomies katsoo, että sinä olet kuin uusi ihminen. Oma henkilökohtainen suosikkini on häämekko-ohjelmat, joihin tullaan. Siellä on sekä tätä ryysyistä rikkauksiin, mutta sitten siellä on sitä, että aviomies maksaa $30,000 häämekon, jotta vaimo saa kermakakun hääpäivänä päälleen. Niin varsin monenlaisia tuhkimosatuja siis yhä edelleen. Anu, jonkin verran puhuit jo omasta teoksesta, saat tietysti täydentää, mutta kiinnostaa, että miten te olette, Anu ja Jenna, itse uudelleen kirjoittaneet tuhkimosatua omissa teoksissa, ja mitä te olette halunneet sanoa tai millaisia merkityksiä luoda sillä, että sieltä löytyy just se tuhkimo taustalta? Joo, no mulla se tuhkimosatu tuli vähän semmoisen niin kuin mutkan kautta, että mä katsoin semmoista dokkaria seksiroboteista, ja sitten siinä oli semmoinen kohta, että nykyajan seksirobotit, vaikka ne on muuten saatu puhumaan ja iho lämpenemään ja saamaan muun muassa mustelmia, niin sitten niitä ei ole saatu seisomaan omilla jaloillaan, vaan niillä pitää olla semmoinen nukkeständi, jos sen haluaa tehdä. Ja se oli mun mielestä tosi mielenkiintoinen yksityiskohta, koska se vertauskuvallisesti menee siihen autonomiaan ja kysymykseen jotenkin itsenäisestä naisesta. Ja sitten siitä tiesin jo, että mä halusin kirjoittaa kauneusleikkauksista, niin sitten tuli mieleen semmoinen oikea kauneusleikkaus, kun tuhkimoleikkaukseksi sitä kutsutaan, mutta se on jalkapöydän ja jalan koon kauneusleikkaus, jossa yleensä halutaan kaventaa tai jollain tavalla pienentää jalkaa, ja se on niin kuin länsimaissakin nykyään suosittu leikkaus. Ja sitten siitä lähti jotenkin se, että mitäs tähän niin kuin tuhkimo voi tuoda näihin kauneusleikkauksiin ja tähän niin kuin seksirobotiikan maailmaan. Ja mulla siinä kirjassa tuhkimoleikkauksessa on tämmöinen päähenkilö Magdalena, ja sitten se hakee niin kuin autonomiaa näillä leikkauksilla, että hän niin kuin päätyy siihen ratkaisuun, että hänellä on sen näköisenä kuin hän on, niin tiettyjä velvollisuuksia ja tietty historia, ja hän haluaa eroon näistä odotuksista, niin että jos hän näyttäisi erilaiselta, niin eikö koko maailman suhtautuminen häneen muuttuisi. Ja siinä mä käytin aika paljon semmoista just Perot-tyylistä juttua, että siinä se kauneus oli tavallaan toissijaista, että tuolla Perolla on semmoinen kohta tässä sen tuhkimosadossa, missä se puhuu siitä, että tuhkimo ei ollut vain kaunis, vaan hänellä oli tämmöinen bon grâce, joku tämmöinen viehkeys, kiltteys, hyvä keskustelutaidot, hyvät niin kuin pukeutuminen, hyvä sivistys ja muuta. Et se on niinku toissijainen juttu, mutta tosi kiva bonus. Niin se oli niinku sama tässä tuhkimoleikkauksessa, että joo, kyllä hän tavoitteli olemaan maailman kaunein nainen, mutta samalla hän tavoitteli sitä autonomiaa. Mutta sitten se niinku alkaa jotenkin räjähtää kasvoille sitä kautta, että kaikki ne kauneusleikkaukset
on sen tyylisiä, että niissä tosi paljon vahvistetaan tiettyjä sukupuolistereotypioita, että minkälaisia kauneusleikkauksia sille lähtökohtaisesti miehet ottaa ja minkälaisia lähtökohtaisesti naiset ottaa, niin ne on yleensä sukupuolielimien ilmentämistä tai tiettyjen sukupuolisesti seksuaalisoitujen elimien ja piirteiden korostamista. Niin sitten Magdalena alkaa muuttua pikkuhiljaa kaksoisolennoksen seksirobotin kanssa. Ja hänen niin kuin äidillään sitten hakataan jalat tietyn asian takia, ja hänestä tuleekin maailman kaunein nainen. Ja siitä on tosi mielenkiintoista ollut lukea muiden niin kuin lukijoiden tulkintoja, että mitä siinä, miksi niin tapahtuu. Ja se oli itsellekin semmoinen asia, joka on tavallaan kaivo, josta voi vaan niin kuin silleen lapata vettä, mutta yksi tärkeä pointti siinä mulle oli se, että siinä jotenkin muut ihmiset tunnistaa sen Madame Bogardin kauneimmaksi naiseksi, koska se on nainen, jolla ei ole itsenäisyyttä, se on nainen, joka on täysin alistettu, niin silloin se nainen on parhaimmillaan. Joo, mä itse lähdin tätä Tuhkimo-asiaa purkamaan nimenomaan just tämän yhteiskunnallisen kautta, siis just sitä, että ajatellaan, että kuka tahansa yksilö voi päästä kauniiksi ja rikkaaksi, että tavallaan semmoisen niin kuin maailmalle levinneen myös amerikkalaisen unelman purkamista on siinä. Mutta mua myös kiinnostaa semmoinen niinku kaksoisolentoteema, mikä tuossa on aika vahvana, että tuossa siis on päähenkilö on semmoinen skandinaavi nuori nainen, joka päätyy semmoisen brittirojalisti-pariskunnan luokse asumaan, ja hän alkaa työskennellä Kate Middletonin kaksoisolentona, ja mä myös niin kun, pohdiskelin näitä niin kun Disney-prinsessoja ja sitä, että miten esimerkiksi Disneylandissa työskentelevät prinsessat, että heillä on niin kuin tosi tiukat työehtosopimukset, että pitää olla niin kuin tietyn kokoinen ja tietyn näköinen, ja sitten kun vanhenee, niin sitten se prinsessa vaihtuu ja aina on niin kuin tulossa tulokkaita tilalle, ja sitten että se peruukki on aina spesifi ja kaikkien pitää osata kirjoittaa nimmari samalla tavalla. Musta se on jotenkin tosi kiehtovaa ja perversia se koko systeemi. Että siinä niinku tavallaan ylläpidetään sitä prinsessaa, ja se prinsessa on niinku kuva, johon kaikki vuorotellen asettuu täyttämään sitä, ja ne hetken aikaa pystyy olemaan siinä, kunnes sitten tulee aika, että seuraava ottaa sen prinsessaroolin. Niin siinä oli myös jotain kiehtovaa, ja myös ehkä toi niinku avioliittoinstituutio on tuossa aika isosti läsnä, että kun sä mainitsit ne hääohjelmat, jotka on semmoisia Tuhkimo-kertomuksia, niin tavallaan se, että miten niin kuin hääpäivästä on tehty semmoinen iso kaupallinen juhla, joka pyrkii myös vetoon siihen, että jokainen nainen saa tehdä tämän Tuhkimosadun eläväksi kerran elämässään. Ja just tämä, että kuninkaalliset häät on tosi iso spektaakkeli, että toi prinsessa Dianan ja prinssi Charlesin häät oli aivan niin kuin järjettömän katsottu, kuten myös sitten tämän prinssi Williamin ja Kate Middletonin. No okei, sitten täällä tietysti on se kolmiodraama, Charles, Camilla, Diana myös niinku pyörii täällä mukana, mikä niinku ei istu tähän kuvioon. Ja musta se on myös kiinnostavaa, että se on ihmisille hirveän vaikea palaa se koko juttu. Ehkä sen takia, että koska sit prinsessa Diana oli tämmöinen täydellinen prinsessa, mutta just se, että miksi sitten niin kun joku lähteekin tapailemaan jotain, naista, joka on vanhempi ja ei niin kun määritelty yhtä viehättäväksi, niin tämä on myös kiinnostavaa, että siitä edelleen niin kun ihmiset raivoo jossain kommenttipalstoilla, että he ei voi nyt hyväksyä tätä kuningatar Camillaa, koska tässä oli tämä pettämiskuvio silloin joskus 80-luvulla. Joo, tämä on niin kun tosi kiinnostava myös se, että miten ne elävät ihmiset pakotetaan semmoisiin niin kuin tietynlaisiin rooleihin ja esittämään tietynlaisia rooleja. Ja myös se, että mitä siihen vaaditaan, että esimerkiksi Meghan Markle olisi ollut täydellinen tuhkimotarina, ja hetken aikaa olikin, mutta sitten tavallaan hän alkoi osoittamaan
liikaa itsenäisyyttä ja hänellä oli omia mielipiteitä, joista hän puhui, mitä Kate Middleton ei ole tehnyt, minkä takia hänet hyväksytään. Ja tietysti tähän liittyy myös sitten se, että hän ei ole valkoinen, niin se vaikuttaa myös siihen, että millaisia ominaisuuksia prinsessoilta vaaditaan, että pystyy toteuttamaan sen tuhkimosadun. Että kaikki nämä asiat niin kuin elää mediassa ja hyvin vahva semmoinen niin kuin Madonna-huora-ajattelu myös. Ja just tämä, että jos et sovi tähän muottiin, niin sitten tehdään joku uusi roolitus, joka ei yleensä ole kauhean mukava. Tämä on kiinnostavaa, minkä toit Anu esiin. Tämä tuli mieleen niin näissä useissa tuhkimosaduissa, näissä mitä pidetään perinteisinä tuhkimosaduissa, että se tuhkimo ei oikeastaan halua juuri mitään. Että se haluaa ehkä siltä isältään jonkun, no jossain mainitaan, että vie viestin jollekin kyyhkysille, jotka sitten tuo taatelipuun tai sitten tuo jonkun puun oksan tai mitä nyt ikinä, mutta hyvin jotain vaatimatonta, toisin kuin ne sisarpuolet haluaa kaiken näköisiä kalleuksia ja hienouksia. Ja sitten tavallaan se tuhkimo, ja se haluaa sinne tanssiaisiin, mutta eihän se sitä niin prinssiäkään oikeastaan niin haluamalla halua, tai sitä ei ainakaan niin kerrota, että se olisi jotenkin sen halun ja himon kohde. Että se prinssi sitten lähtee jahtaamaan, että kenen on tämä kenkä ja haluan löytää tämän. Kun taas sitten ne siskot on jotenkin aktiivisemmin haluavia, että ne haluaa kaiken näköistä, mutta sitten heitä rangaistaan. Että se semmoinen jotenkin halun paheellisuuskin näistä tulee mutkan kautta ehkä esiin. Tai nimenomaan niin kuin haluavan naisen. Joo, ja musta on kiinnostavaa siis se niin kuin prinssin rooli asusteena, että myös se, että niin kuin miten sulhasia kuvataan niin kuin hääohjelmissa, että he on niin kuin täysin sivuroolissa, että se niin kuin tarvitaan, että tämä voidaan toteuttaa, tämä satu, mutta siis se on aivan sama, että sillä sulhasella siinä roolissa ei tarvitse olla mitään sanottavaa eikä ajateltavaa, että sen vaan pitää olla siellä ja tarjota käsi ja sormus, ja se riittää. Että se on myös semmoinen no itse asiassa hyvin samantyyppinen rooli kuin pornossa, että pitää vaan niin kuin tulla tekemään se akti ja sitten muuten kuvataan sitä naista ja kuinka kaunis ja ihana hän onkaan. Mutta tämä vaatimattomuus, mistä Hanna puhui, niin mun mielestä linkittyy kyllä hyvin siihen, mitä Jenna sanoit aiemmin siitä, että nainen on parhaimmillaan, kun sillä ei ole mitään itsenäisyyttä tai omia mielipiteitä. Itse olen lukenut molemmat teokset ja nauttinut niistä suuresti, ja mun mielestä niissä parasta on se, että ne ei yritä kääntää sitä tuhkimosatua mitenkään voimaannuttavaksi, vaan sen sijaan ehkä mennään niin kuin vielä brutaalimmaksi, mistä syntyy sit niin kuin kaunista ironiaa ja nykyyhteiskunnan kommentaaria. Mutta sitten voitaisiin puhua hetki tästä meidän tapahtuman aiheesta, eli ruumiista. Ollaan kyllä toki jo puhuttu, mutta millainen rooli ruumiilla ja ruumiillisuudella on tuhkimosatujen uudelleenversioinneissa? No aika harvasta uudesta, vaikka jos katsoo elokuvia, mitkä varjoi tuhkimoa, niin aika harvassa niissä esimerkiksi otetaan ne jalkojen leikkelyt, että niitä ei esitetä. Että niissä niin kuin Grimmin sadussa on jotenkin semmoinen, mikä jää mieleen, että toiselta siskolta leikataan varpaat ja toiselta kantapäät. Mutta sitten usein, mikä tässä niin kuin aiemminkin jo mainittiin, niin tulee se jotenkin, mikä liittyy ruumillisuuteen, sen niin kuin ulkonäön, kauneuden tai rumuuden korostaminen. Että sitten jotenkin näitä niin kuin siskopuolia aina jotenkin, joko sitten satukuvituksissa tai sitten elokuvissa tai missä esitetäänkin, missä niin jotenkin esitetään se keho muuten kuin sanallisesti. Kyllä sitä sanallisestikin saatetaan niin kuin korostaa, että ne on niin jotenkin rumempia niin sanotusti kuin se tuhkimohahmo, mutta sitten jotenkin esitetään, että niillä on hassut vaatteet tai ne, niin kuin niillä on jotenkin keikarimaiset olemukset tai jollain tapaa epämiellyttäväksi luokiteltu ulkonäkö, kun taas sitten se tuhkimo on kaikkein kaunein. Mutta joo, toi kauneuden vaatimus on kyllä kiinnostavaa, tai edelleen pohdin tätä niin kuin Kate Middletonin julkisuuskuvaa, että just se, että hänen pitää näyttää aina täsmälleen samalta, että vaikka hän olisi just synnyttänyt, että sitten odotetaan, että hänet saa laitettua ja joku tulee föönaa hiukset, että hän voi näyttäytyä, ja myös se, että kun hän hiljattain sairasti syövän, niin sitten sekin, että hän voi tulla esille vasta sitten, kun hän näyttää about samanlaiselta kuin aina ennenkin, että tavallaan ei niin kuin esimerkiksi jostain hiusten lähdöstä, mahdollisesti hiusten lähdöstä ei niin kuin edes puhuta, että hän tulee sinne ja hänellä on ne pitkät hiukset,
ja hänen pitää näyttää prinsessalta. Se on myös niinku tosi sellainen niinku tietynlainen, ja ehkä just se, että kun mä itse pyrin myös purkaan just tätä niinku 2000-luvun alun mediakuvastoa, että silloin mä itse olen elänyt nuoruuteni ja silloin niinku on ollut kyllä todella paljon semmoista niinku, laihuuskyttäämistä mediassa ja niinku sellaista suoraa kehon kommentointia, joka nyt on niinku osittain jäänyt pois tai sitten se sanotaan verhotummin. Et se oli kyllä todella niinku semmoista brutaalia aikaa monessa mielessä. Jep, mutta musta tuntuu, että nykyään kanssa just tosi paljon se on niinku piilotettu ja se oli ehkä se, mikä mua kiinnosti niinku tuhkimoleikkausta tehdessä oli se, että kauneusleikkaukset on tosi yleisiä, mutta me ei kauheasti tiedetä tai puhuta siitä itse leikkauksesta, vaikka se on niinku pakko läpikäydä, oli se leikkaus sitten onnistunut tai ei. Ja sitten jotenkin siinä, kun mä katsoin niitä materiaaleja eri ihmisistä, jotka oli leikkauksissa, niin sitten siinä tuli aika vahvasti läsnä se, että onhan se niinku keholle traumaattinen kokemus ylipäätään käydä mikä tahansa tuommoinen leikkaus, joka on niin, no se on leikkaus, siinä on isot riskit, siinä tapahtuu paljon keholle ja esimerkiksi vaikka rasvaimut on semmoisia, että ihminen menee jonkun verran hypotermiaan sen jälkeen ja tärisee jonkun aikaa, koska kehosta on lähtenyt niin paljon rasvaa, että lämpötila heittää radikaalisti. Niin tämmöiset asiat oli kiinnostavia siitä puolesta just, ja jotenkin se, että mä kadotin mun jonkun ajatuksen, mutta jotenkin siitä niin kuin haavasta puhuminen, ja se on ollut, mulle on joskus kysyttykin, että miten mä sitten suhtaudun, että mä oon itse ihminen, jolla on lävistyksiä ja tatuointeja, että nehän menee kehon muokkaukseen myös niin kuin kauneusleikkaukset, ja sitten siinä vaiheessa mä en osannut vastata siihen, mä sanoin, että mä mietin tätä asiaa, ja jossain vaiheessa mä sitten ymmärsin sen, että nämä kuuluu tähän niin kuin kehon muokkauksen kategoriaan, mutta niillä on tosi erilainen suhtautuminen siihen haavaan, että lävistyksissä ja tatuoinneissa se haava nostetaan nimenomaan framille, että se on niin kuin täysin selvää, että mä oon tehnyt jotain mun keholle, mutta kauneusleikkauksissa se haava on tarkoitus piilottaa, ja se on niin kuin se on se pikkupaha, joka on pakko ottaa, mutta se pitää piilottaa jonnekin, ja nykyään esimerkiksi koko ajan yritetään keksiä uusia teknologioita, että miten vaikka kasvojen kohotuksessa saadaan se yhä syvemmälle hiusrajaan se haava, niin joku siinä on semmoista, niin kuin, että mä en halua liikaa olla semmoisen, niin kuin, että pitäisi kertoa tai olla totuudellinen tai että ei saisi jotenkin huijata, mutta siinä on joku semmoinen outo niin kuin katkos todellisuuden kanssa. Ja kun outo semmoinen, niin kuin jotenkin se yhdistyy minulle tosi paljon semmoisen niin kuin trauman kuvastoon. Joo, siis mä mietin, kun sä puhuit tuosta niin kuin piilottamisesta, että tavallaan kun on nämä, niin kuin, tuossa oli nämä Kate Middleton ja Katie Price, että Kate Middletonista ei tiedä, että onko hänelle tehty kauneusleikkauksia, ja sitä ei koskaan tulla saamaan selville luultavastikaan, mutta sitten taas niin kuin Katie Price, joka tämä tavallaan julkisuuskuvan juttu on se, että hänellä on tosi isot silikonirinnat ja niistä tehdään numero, että sitten se tavallaan niin kuin on näkyvissä, mutta sitä sitten pidetään niin kuin heti semmoisena, että tämä on niin kuin tällaista rahvaanomaista ja työväenluokkaista käyttäytymistä, ja sitten hän niin kuin, on myös tehnyt joidenkin klinikoiden kanssa semmoisia yhteistyövideoita, että hän, niin kuin, jotka on tosi groteskeja, että hän niin kuin, on julkaissut semmoista matskua, jossa hän on niin kuin, jostain leikkauksesta just tullut, tai varmaan useampikin operaatio, että sitten hänen niin kuin, puhe on ihan sellaista puurosta, ja tämä menee sitten someen ja tietysti sitä kautta brittiläisiin juorulehtiin, että siinä on niinku, yhdistyy semmoinen, niinku, että okei, tätäkin kautta saa julkisuutta, että näyttäytyy groteskina, että se on kiinnostavaa, mutta se on niinku sallittu ainoastaan niinku hänelle, koska hän on niinku tämä työväenluokkainen tausta ja sitten se niinku tosi TV-imago, että siinä voi olla niinku näkyviä kauneusleikkauksia, että esimerkiksi niinku, Love Island kilpailijat saattaa puhua niistä leikkauksista aika avoimesti, mutta sitten tavallaan niin kuin NS jotenkin hierarkiassa korkeammalla olevat ihmiset ei todellakaan voi niin kuin kertoa, että mitä heille on tehty yleensä. Et on muutama poikkeus, joka on puhunut niistä, vaikka kuten Cher, joka on mahtava. Jep.
Tai sitten on sellaisia tapauksia, joissa se on vaan pakko myöntää, vaikka nyt Lindsay Lohan, joka teki tämän kasvojen kohotuksen, ja yhtäkkiä kaikki on täysin niin kuin pro-kauneusleikkaukset, koska huomattiin, että mihin niin kuin pystytään tällä hetkellä teknologialla. Mutta se on mielenkiintoinen. Mä itse asiassa luin sen vasta tuhkimoleikkauksen kirjoittamisen jälkeen, mutta on semmoinen väitöskirjatutkimus tehty Taina Kinnusen muistaakseni tekemä, kun lihaa leikattu kauneus, ja siinä hän käsittelee just tämmöisiä niin kuin sukupuolittuneisuusilmiöitä kauneusleikkauksissa, ja siinä ylipäätään oli paljon kiinnostavia asioita, muun muassa, että ei ollut kauhean helppoa saada kirurgeja tai asiakkaita haastateltavaksi, koska kaikki pelotti, että onko hänellä nyt joku kulma ja onko se moralisoiva. Mutta siinä tuli jotenkin tosi helposti ilmi se, että tällä hetkellä muun muassa suurin osa asiakkaista on naisia ja suuri osa kirurgeista on miehiä. Ja näitä niin kuin leikkausvalintoja ohjaa tosi paljon tietynlaiset kulttuuriset kuvastot, ja sitten näiltä niin kuin kirurgeilta muun muassa kysyttiin, että no mitä mieltä te olette fallopalastiasta, eli niin kuin peniksen suurennusleikkauksesta, ja ne oli ihan silleen, että tämä on pervoilua, me ei ikin lähetä tähän, tämä on ensinnäkin vaarallista, että se ei välttämättä toimi, ja sitten oltiin silleen, no entäs labiaplastia, eli naisen sukuelinten leikkaaminen, niin sitten ne oli vaan, no se on ihan helppo tehdä, että laserilla vaan, tai sitten vaan skalpellille, että nips naps tosta noin. Ja jotenkin siinä niin kuin näkyy se, että kuinka sukupuolittuneita ne on, nämä vaatimukset. Että siinä oli muun muassa sitä, että kun aina leikkauksissa pitää tehdä jonkunlainen arvio siitä, että onko tämä hyöty suurempi kuin riski, niin sitten ne oli silleen, että jos on nainen, jolla on AA- tai A-kupin rinnat, niin se on tarpeeksi hyvä peruste, ja meidän ei tarvitse miettiä enää mitään. Musta tuntuu, että pitää tehdä tähän nyt tämmöinen disclaimeri sillä, että myös kaikenlainen niin kosmeettinen kirurgia voi olla henkeä pelastavaa esim. Transihmisille. Että myös Natalie Wynn eli ContraPoints on tehnyt tästä tosi hyvää sisältöä, että suosittelen katsomaan hänen videoesseitä aina muutenkin. Jep, joo, se on muutenkin ehkä, että koska me tullaan niin tämmöisestä teoksiemme kautta semmoisesta tietynlaisesta naisvihamielisestä kulttuurista, niin sit sitä päätyy puhua tosi semmoisesta binäärisestä katseesta ja muutenkin semmoisesta, ehkä just semmoista, että niinku sitä kohtaa väittelee vastaan ja se tuo semmoisen tietyn alkuasetelman siihen, jossa sit ei niinku huomioi sitä, vaikka ContraPointsin tosi hyviä juttuja. Tuli noista kauneusleikkauksista mieleen yksi Tuhkimon uusi versio, tai uudehko, on se jo aika vanha, mutta tämmöinen teini high school komedia Cinderella Story, jossa äitipuolen hahmoa esittää upea Jennifer Coolidge, mahtava näyttelijä, mutta hän on sitten tällä niin äitipuolihahmolle siinä niin viitata, että on tehty kaikennäköisiä kauneusleikkauksia, ja hän on menossa siinä rasvaimmuun, ja hänen kasvoilleen on tehty leikkauksia, ja siinä se tavallaan toimii, että se niin Tuhkimon hahmo on tämmöinen aidosti kaunis, joka sitten vaan niin kauneus korostuu, kun se saa sen ihanan mekkonsa. Ja sitten tämä äitipuoli. Samoin kuin siskopuolet, että heidän esitetään, että he niin tavallaan pyrkii kauneuteen erilaisin keinoin, mutta se ei ole sitä aitoa kauneutta. Että tehdään myös tällaisia niin erontekoja, että mikä on hyvää ja luonnollista niin sanotusti, ja mikä sitten on jollain tapaa keinotekoiseksi ajateltua. Jep, ja se on siitä just mielenkiintoista, että miksi se keinotekoinen on lähtökohtaisesti huonoa. Tai että mä itse olen sellainen ihminen, joka rakastaa keinotekoisuuden estetiikkaa, ja se on ehkä just semmoinen asia, mistä mä kauneusleikkauksissa itse tykkään. Ja siellä onkin 2 koulukuntaa, jotka on tosi mielenkiintoisia. On ne, jotka yrittää outouttaa itseään kauneusleikkauksilla, ja sitten on se, jotka yrittää kaunistaa itseään kauneusleikkauksilla. Ja mä en itse asiassa edes syytä niitä ihmisiä, jotka kaunistaa itseään kauneusleikkauksilla. Se on mun mielestä täysin ymmärrettävä tapa toimia, koska silleen joko täytyy kestää niitä asioita, mitä meillä kaikille sanotaan, tai sitten niin voi helpottaa sitä. Ja se on täysin ymmärrettävää, että jos haluaa helpottaa, ja että kun meillä kaikilla on jonkun verran muutakin silleen kannettavaa, niin sitten se on välillä aivan hyvä päätös tehdä sekin. Niin. Ja loppujen lopuksi tässä kuuluu paljon sellaista ruumiin kehon pysähtyneisyyden vaatimusta ja epäinhimillisyyden vaatimusta, mutta sitten taas toisaalta joillekin sallitaan muuttuva keho ja siihen
niin kuin liittyvät tarpeet ja että mistä se kehon muuttuminen kumpuaa. Ja sitten loppujen lopuksi tuhkimon, ei välttämättä se ruumis ja keho, mutta ulkomuoto muuttui tosi radikaalisti haltijakummin avulla. Ja sitten prinssi kiinnostui, halusiko tuhkimo itse välttämättä muuttua. Se jääköön seuraavaan kertaan. Mutta meillä on vielä hetki aikaa puhua tuhkimohahmon ympärillä perinteisesti olevista asioista. Tässä tuli jo paljon tätä ulkonäkökuvastoa, ehkä nämä kauneusleikkaukset nyt jotenkin liittyy siihen tuhkimon muuttuneeseen ulkonäköön. Mutta sitten perinteisistä tuhkimoista löytyy erilaisia esineitä, eläimiä, kaunistautumisvälineitä, ilkeä äitipuoli ja muut henkilöhahmot, niin millaisia erilaisia tapoja versioida näitä olette nähnyt? No, mulla tulee mieleen se Cinderella Story, mikä tavallaan on aika hauska elokuva, miten niin kuin se varjoi näitä erilaisia sivuhenkilöitä ja tapahtumapaikkoja. Et siinä esimerkiksi tämä päähenkilö, tuhkimohahmo, on tämmöinen kuin Diner Girl, että hänen isällään on ollut tällainen niin kuin ruokapaikka, diner, jonka sitten äitipuoli isän kuoltua kaappaa, ja sitten ne alkaa simputtaa sitä tuhkimoa, että se joutuu raatamaan siellä, ja on tämmöisen niin kuin Diner Girliksi kutsuttu. Mutta sitten hän on myös Princeton Girl, eli hän chattailee tämmöisen samaa lukiota tai koulua käyvän nuoren miehen kanssa, ja on niin kuin, tavallaan ne on ensin tämmöisiä anonyymejä toisilleen, ja hän sitten niin kuin haaveilee Princetonin yliopistoon pääsystä, koska siellä prinsessat ja prinssit käyvät. Ja lopulta sinne päätyykin, ja sitten siinä niin kuin lopussa vihjataan, että ei se välttämättä ole mikään elämän loppuun asti suhde sen nuoren miekkosen kanssa, vaan niin kuin jotain muuta voi vielä tulla, mutta kuitenkin sinne yliopistoon pääsevät. Mutta se on ihan hauska. Siis mulle ei tule kauheasti mieleen niin kuin ylipäätään, että siis muutenkin toi tuhkimon uudelleen versiointi oli yllättävää löytää se, että sitä on niin kuin lopulta vähän tehty nykyaikana, vaikka se on joku semmoinen niin kuin tarina, joka on tosi vahvasti läsnä ja siitä puhutaan. Ja siitä on ehkä nimenomaan se niin kuin Ryysyistä rikkauksiin versiointi, joka mun mielestä vaikka nyt viime vuonna tullut leffa Anora hyvin käyttää. Mutta siitä tuhkimotarinaa, että se oli helpompi keksiä esimerkiksi niin kuin noita punahilkkasatujen versiointeja, että niitä on vaikka suomalaisessa kirjallisuudessa yllättävän paljon enemmän. Joo, en mäkään muista. Tietysti ne Disneyn hiiret nyt elää omaa elämäänsä, että he on saanut niinku oman sarjakuvan, ja kuten tuossa totean, niin hiirillä on huomattavasti enemmän persoonaa kuin esim. Sillä prinssillä. Et ihan, jos se prinssistä tehtäisiin sarjakuvan, en tiedä, että se voisi olla ihan hauska sen takia, että sillä ei ole mitään ajatuksia, paitsi että hänellä on ehkä kasvosokeus. Mutta joo. Sitten tulee mieleen ehkä myös Pretty Woman ja tarina seksityöntekijästä, joka sitten esitetään, että se rikas liikemies ikään kuin pelastaa hänet seksityöltä ja sitten hän päätyy sinne rikkaan miehen kumppaniksi todennäköisesti sit lopulta, mutta siinä on tämmöinen omanlaisensa tuhkimotarina siinäkin. Siis minun on pakko vielä nostaa näistä tuhkimotarinoista. Tosi samantyyppinen niin kuin reaalielämän traaginen tuhkimotarina on esimerkiksi Anna Nicole Smith, joka on lähtenyt seksityöntekijästä, löytänyt rikkaan miehen, mutta tavallaan niin kuin väärällä tavalla. Ehkä siinä on se, että ne leikkaukset näkyvät ja ei saa tällaista olla. Mutta joo, suosittelen You Are Wrong About podcastin jaksoa, jossa käsitellään Anna Nicole Smithia hyvin erilaisesta näkökulmasta. Että oikeastaan tämän niin kun, suhteen, joka näyttäytyy irvokkaana just tällaisen ison ikäeron takia, niin se oikeastaan mulle tuli semmoinen olo sen jälkeen, että tämähän vaikuttaa ihan hyvältä, että heillä on ihan selkeä diili, että tämä mies pitää huolta tästä naisesta ja hänen lapsestaan, ja hän saa sitä paitsi tapailla muita miehiä vielä, että goals. Sitten mä pyydän teiltä vielä törkeän yhden virkkeen tiivistyksen siitä, että minkä takia tuhkimosadut on edelleen nykyään relevanttia. Ostan aikaa. No ehkä siinä just puhuttelee se, tai Marja Mäkelä kollegani on puhunut paljon mallitarinoista,
Ja sitten tässä tutkimustakin on erotettavissa se niin selkeä tämmöinen yksilön nousu jostain niin kuin tuhkapöperöstä prinsessaksi. Että se ehkä sitten jollain tapaa puhuttelee ja on suosittu edelleen, että vaikka ei ehkä sellaisia niin selkeitä uudelleenkirjoituksia niin kauheasti olekaan, mutta just semmoinen ehkä niin kuin unelma siitä, että minustakin voi joskus tulla niin kuin mitä kaunein ja palvotuin. Jep, ja sitten ylipäätään sadut on niin semmoisia, että kaikki lähtökohtaisesti tuntee semmoisen jonkun rautalankaversion niistä, ja ne on aika huokosia ja lyhyitä, että siinä on tosi helppo ahtaa asioita ja alkaa kaksoisvalottaa juttuja, niin sen takia musta tuntuu, että taiteilijat on niistä kiinnostuneita. Mä sanoisin tähän vaan, että Disney-aivopesu itsellä ainakin hyvin vahva, että sitä niin kun kuvastoa näytän, mutta siis prinsessakuvastohan on vaan ihan mahtavaa kuvastoa, että ei sitä niin kuin, että vaikka nämä sadut nyt on tosi epäilyttäviä, niin ei sit kuvastosta niin kuin halua luopua, että isoja mekkoja ja tiaroja vaan tänne. Siihen on hyvä lopettaa. Kiitos yleisölle, kiitos panelisteille. Kiitos.